Moi. Venäjän barbaarisesta hyökkäyksestä Ukrainan kansaa ja rauhaa vastaan ei juurikaan uutta. Venäjä jatkaa siviilien murhaamista ja valehtelua maailmalle. Ajatelkaa, Venäjän ulkoministeri Lavrov kehtasi väittää YK:n turvallisuusneuvostossa, että länsi on syyllinen tähän sotaan. No, kyllä se USA-ulkoministeri Powellkin kehtasi valedella ennen USA:n hyökkäystä Irakiin. Että sillä. Hallituksen budjettiriihen päätöksistä riittää puhetta. Otetaan nyt tämä suurituloisten veroale. Nimittäin 10 vuotta sitten säädettiin suurituloisille väliaikainen ylimääräinen vero, jota kutsuttiin solidaarisuusveroksi. Sitä on sen jälkeen jatkettu. Marinin hallituksen jäljiltä se oli kuitenkin päättymässä, siis tämä ylimääräinen vero oli päättymässä vuodenvaihteessa. Orpon hallitus päätti, että jatketaan sitä suurituloisten ylimääräistä veroa, mutta nostetaan sitä veron määräytymistulon alarajaa noin 85 000 eurosta vuodessa noin 150 000 euroa vuodessa. Eli suurituloisten niin sanottu solidaarisuusvero oli päättymässä vuodenvaihteessa ja Orpon hallitus päätti, että sitä jatketaan, mutta se koskisi jatkossa vain entistä suurituloisempia. No, hallitus olisi varmasti päässyt vähemmällä, kun se olisi jatkanut sitä sellaisenaan, koska tästä on oppositio ja mediakin saanut aihetta monenlaisiin väitteisiin, ja oppositio tuntuisi rahoittavan tällä veron muutoksella kaikki säästöt, eli ne voitaisiin kumota, ellei tätä veroalennusta lainausmerkeissä suurituloisille annettaisi. Onko Sofia Virta matematiikka vaikeaa? Otetaan nyt kuitenkin. Tämä solidaarisuusveron alarajan nosto maksaa puuttuvina verotuloina valtiolle 60 miljoonaa euroa vuodessa. Siis 60 miljoonaa euroa vuodessa. Hallituksen säästöt sosiaaliturvaan vuoden 2027 tasossa ovat noin 1200 miljoonaa euroa vuodessa. Niin voisitko Sofia Virta kertoa, kun jatkuvasti sanot, että jos tästä luovuttaisiin, niin voitaisiin sitten säästöistäkin luopua. Niin miten tällä 60 miljoonalla eurolla vuodessa voitaisiin korvata nämä 1200 miljoonan euron säästöt? Puhumattakaan siitä, kun jotkut antaa ymmärtää, että ellei suurituloiset saisi tätä veroalla, niin sitten tämä alijäämä, yli 11 000 miljoonaa euroa vuodessa, niin sekään ei olisi niin suuri. Hallituksen säästöistä on viime aikoina keskusteltu varsinkin asumistuen noin 300 miljoonan euron säästöstä. Tämän säästön jälkeenkin asumistukea maksetaan vuosittain lähes 2000 miljoonaa euroa, eli lähes 2 miljardia euroa. Mutta en kiistä sitä, että asumistuen leikkaus kohdistuu pienituloisiin ihmisiin, enkä lainkaan heitä kadehdi. Mutta onko suomalaisille hämärtynyt käsitys siitä, mikä on sosiaaliturvan tarkoitus? Nimittäin Helsingin Sanomat 14.9. kertoi Annusta, joka asuu kaupungin vuokra-asunnossa, eli saa siihen muiden helsinkiläisten vuokramaksajien tukea, kun voi asua edullisessa kaupungin vuokra-asunnossa. Edelleen tässä jutussa käy ilmi, että hän asuu yksin kolmiossa. Joskin joka toinen viikko kaksi hänen pientä lastaan asuu hänen luonaan. Siis Annu asuu kolmiossa kaupungin vuokratalossa. Nyt asumistuen leikkaus kohdistuu häneen. Mitä Annu sanoo? Helsingin Sanomat 14.9. Sitaatti. Nyt ei kuitenkaan ole mitään mahdollisuutta säästämiseen tai vaurastumiseen, Annu sanoo. Sitaatti kiinni. Siis onko sosiaaliturvan tarkoitus se, että veronmaksajien tukea saavat ihmiset, jotka saa edullisemman asunnon ja saa asumistukea, että he tämän tuella voisivat vaurastua?
Annuakin huonommin sosiaaliturvan ymmärtävät jotkut opiskelijat, jotka kommunisti Pinja Vuorisen johdolla ovat vallanneet Helsingin yliopiston. Sanon kommunisti, koska Pinja itse kutsuu itseään kommunistiksi ja pitää kyllä myöntää, että jos joku sanoo itseään kommunistiksi tai natsiksi, niin en voi kovin vakavasti ottaa tällaisen ihmisen puheita. No, joka tapauksessa kannattaa muistaa, että opiskelijat ovat keskimäärin paremmin toimeentulevista perheistä kuin muut suomalaiset, jotka maksavat kaikki opintotuet ja muut, koska valitettavasti koulutus periytyy. Nyt opiskelijat väittää, jotkut, että hallitus leikkaa koulutuksesta. No ei muuten leikkaa. Päinvastoin, hallitus panostaa jo ensi vuonna yli 100 miljoonaa euroa lisää rahaa koulutukseen eri tasoille, muun muassa yliopistoon. Se, että säästetään opintotuen indeksikorotuksista ja asumistuesta, ei ole koulutuksesta leikkaamista. Se on sosiaaliturvasta säästämistä. Eikö nämä opiskelijat edes ymmärrä eroa koulutuksen, joka on siis panostamista koulutukseen, ja sosiaaliturvan välillä? No, oli miten oli. Niin nämä opiskelijat sanoivat, ja tämä on taas Hesarista 19. päivä tätä kuuta, niin sanoivat seuraavaa. Sitaatti. Asumistuesta leikataan ja opintotuen indeksikorotukset jäädytetään, joten tulee yhä useampia opiskelijoita, joilla ei ole varaa ruokaan ja asuntoon. Nukutaan sitten täällä yliopistolla, tulkki sanoo. Sitaattikin. No, tämä, ettei ole varaa edes ruokaa, sen jätän omaan arvoonsa. Mutta tämä väite, että pitää nukkua sitten yliopistolla, ilmeisesti teltoissa, kun ei ole opiskelijoilla varaa asuntoon. Tiedättekö te mitä? Eilen torstaina mä selvitin tätä asiaa. Helsingin opiskelija-asuntosäätiöllä HOASilla on koko ajan, siis tälläkin hetkellä, tälläkin minuutilla, vapaita soluasuntoja pääkaupunkiseudulla. Siis vapaita edullisia soluasuntoja pääkaupunkiseudulla. Mutta onko niin, että sosialisti Pinja Vuorisen mielestä soluasuminen on liian kollektiivista asumista? Minä kyllä suosittelen, että sen sijaan, että jotkut nämä vasemmisto-opiskelijat valehtelee, ettei ole varaa asua, kun hallitus asumistukeen tekee säästöjä, että he sen sijaan asuisivat niissä oman säätiönsä soluasunnoissa, jotka on juuri tehty edullisiksi asunnoiksi opiskelijoille. Eilisessä Yleisradion A-talk-ohjelmassa kysyttiin SAK:n johtaja Katja Syväriseltä, että mitkä on ne SAK:n keinot työllisyyden edistämiseksi, kun hallituksen keinot eivät lainkaan kelpaa. Mitä luulette, että Syvärinen osasi vastata? Aika loppuu. No niin, tähän Syvärisen tyhjää täynnä olevaan vastaukseen palataan sitten ensi kerralla. Moikka!